No niin, moi Taavi, mukaan pelaavetua, moi. Hei, tykkään videosta ja tätä kanavaa, jos et yritetään tehdä. Mutta jo kuten oppikolla jo näitte, niin tänään on tämmöinen uutinen kuin Apple Base, eli tämä on tämmöinen sovellus, jolla nää esim. Kuinka vanha on. Hei, mäkin käytän tätä sovellusta. Mä voin tähän laittaa kuvaa, että miltä mä näytin vanhana. Tai näyttäisin, tai no kuitenkin ymmärretty varmaan. Mutta lähdetään katsomaan, mikä tämä otsikko oikein on, joka tässä videossakin on. Eli tämä sovellus on tosiaan vaarallinen. No niin, ja täällä on vaan uutisen parissa, kuten näette, niin internetissä on vaan jälleen kerran, niin kuin aina. Ja tosiaan uutisena toimii tämmöinen kuin venäläinen BaseUp kevää sinua tietoja jäätävän määrän dataa, mutta niin tekee muutkin ilman, että mä lukin hupuliikin turvallisuuden lopussa, ei kuitenkaan ei tunnu ihmisiä vaivaa, vaan suosittu kuvan muokkaus on herättänyt kysymyksiä suojautuksen, mutta sen toiminto ei juuri eroa vastaavista. Eli joo, tosiaan tässä on sellainen video, se voitaisiin, tämä video voitaisiin katsoa, että mikä tämä oikein on, tämä sovellus, ja sitten voitaisiin lukea jotain uutista. Näin WhatsApp toimii, joten jos joku ei tiedä, miten WhatsApp toimii, ja niin, no katsotaan. Eli siis WhatsApp sovelluksella voit ottaa selvitietä ja muokata sitä selvitietä. No, katsotaan lisää, jos saa jotain irti. Eli tuolla laitetaan tuo kuva. Sitten vaikka... Jep. No niin, ja sitten... Tuohon jätkin on mun vanhat ja... Joo. Eikä kyllä. Eli siinä on yksinkertaisesti, miten WhatsApp toimii. Ja voi katsoa, mikä tässä on oikein mediassa pyörinyt tästä paljon juttua. Joten luetaan. Eli siis, tosiaan. Eli... Totta, joo. Tälleen voit. Näin WhatsApp... Viime päivänä internet uumeni on noussut yhäkkiä. Resursseinen. Elikkä siis luetaan, mikä tässä on niin mysteeristä. Viime päivänä internet uumeni on noussut yhäkkisen renoilijan kokeen muokkausovellus WhatsApp on ehtinyt muodottamaan ympärillä lähes yhtä nopeasti myös kiivaa tietosuojakohdun. Venäläinen WhatsApp-yhtiön kehittyvän toiminnan käyttäjien perustelun vaikuttaa nimittäin siitä, että yhteistyön on kehittynyt vapaaehtoisesti käyttänyt suuria vääriä tietoja käyttäjien puhelimia ja välittää niitä eteenpäin kolmannen osapuolen. Okei. Aalto-yliopiston toimii. Jarno Mille tunti iloinen pyynnöstä kouluvelukseen ja siitä käyttäjien keskusteluun. Limenin ensivaikuttava sovellu on nuo sovellukset, jotka on siihen liittyviä samanlaiset peruskysymykset kuin kaikkiin muihinkin ilmaisumelluksiin, joista käyttäjien todellisuudessa maksaa omilla tietoillaan. Eli mihin käyttäjä oikein sijoittuu hän, kun hän lataa sovelluksen ja hyväksyy sen käyttäjien. Joo. Mitä tietoja todellisuudessa kerää käyttäjistä ja tämän laitteesta
Ja mihin tietoja käytetään? Okei. No luetaan. Luetaan ihmeessä. Joo. Moi taas, joo. Venäläis... Ei tuolla. Tietoja on se asia, että joka jotta on näitä sovelluksia tuottavien ja liike toiminnan ytimessä on tapauksessa, kuten muidenkin ilmastovelluksen. Ei ole selvää, miten käyttäjien tietoja säilytetään ja käytetään tällaisia. Pitääkin herättää epäilystä. Joo. Ja sitten voi lukea tämä mielenkiintoinen otsikko, eli venäläisyys pelottaa. Ennenkin valtaiset politiikat ovat viime päivänä ottaneet voimakkaasti kantaa veisoppiin sen naatin demokratian johtaja pyysipä FBI:ltä selvittämään tulevuuden tarkoitus. Vajaisella yhtiön toimintaa. Yhdellä huoneen kokemuksia amerikkalaiset käyttäjät johtuvissa sosiaaliseen. Meidän paljon on kautta lähtien käsin. Tutkimusta käytti kansalaista keräämiä tietoja vaikuttaakseen Yhdysvaltain esiintymäaleihin vuonna 2006. Laajemminkin huolen aiheena on se, että venäläinen digiyhtiö joutuu noudattamaan toimintaansa Venäjän lainasäätiötä. Huhhuh, semmoinen uutinen tällä kertaa. Joo, elikkä tosiaan, käytetään sovellusta, niin elä mielellään käytetään sovellusta. Elikkä on semmoinen kuin FaceApp, joka elää käytetään mielellään. Mutta joo, tosiaan. Joo, elikkä tämmöinen on tällä kertaa. Toivottavasti ei tykkäsit videosta ja heidät tykkää, jos tykkäsit videot ja laitat kanavan ihmeessä tilaukseen, jos olet uut täällä. Ja joo, voi olla videolla vaikka 30 tykkäystä, jos on aivan oikeeta. Mutta joo, tosiaan, enkä muuta. Tykkää videosta ja tilaa kanavan, se olisi moi moi. Mr. Ground Shake.